Turussa seurattiin tänään kiinnostuksella, kuinka presidentti Sauli Niinistön puoliso Jenni Haukio selviytyy Turun kansainvälisten kirjamessujen ohjelmapäällikkönä. Työtä se ainakin teettää. Ohjelmapäällikkö tietenkin valmistelee tämän koko Turun kirjamessujen kolmipäiväisen ohjelman. Ja kun täällä on yli 400 esiintyjää ja kymmenittä ja sadotta erilaisia ohjelmia, keskusteluja, niin siinä riittää kyllä hyvinkin tehtävää jokaiselle päivälle. Esimerkiksi tässä messujen aloituspäivänä 19 eri kohtaa tuossa omassa ohjelmassa. Työt eivät kuitenkaan rajoitu vain kolmeen päivään, vaan ohjelmapäällikkö valmistelee messuja koko vuoden. Toisaalta myös tehtävät presidentin puolisona epäilemättä vaativat osansa. Jokaisella meistä on oma työ, minä ja siviili, minä en näe tässä mitään eroa suhteessa muidenkaan ihmisten tilanteeseen. Kysymys täällä ihmisten huulilla on se, onko todella näin? Voiko presidentti-instituutioita pitää yksityisasiana, jonka voi erottaa palkkatyöstä? Se on oikeastaan aika vaikea kysymys. Ehkä se on hirveän näkyvä rooli, se presidentin puolison rooli. Että ehkä sitä ei voi sillä tavalla erottaa, mutta mä ymmärrän kyllä, että haluaa myöskin oman uran ja oman työnsä pitää. Itse ainakin haluaisin. Joo, no mun mielestäni presidentti on kuitenkin instituutiona nyt suomalaisessa sen verran tärkeä, että kyllä presidentin rouva on aina presidentin rouva, missä hän onkin, ja ihmiset suuntautuu hänen presidentin rouvana. Toisaalta, olisiko tätä kysytty Pentti Arajärveltä? Se on ainakin varmaa, että Haukio veti tänään messuille melkoisen väentungoksen. Siinä mielessä presidentti-instituutiosta ei näytä olevan ainakaan haittaa. Jokaisella meistä on oma työ, minä ja siviili, minä en näe tässä mitään eroa suhteessa muidenkaan ihmisten tilanteeseen. Nice to meet you. It goes weather and rain, yes. Yes. This is not good. Nice to meet you. Nice to meet you, really. Well, so good morning. Thank you.